Hey guys, Sprinkles here. I am going to McDonald's. Hey ho ho, why are you here with Applejack? I'm here with Applejack because Rintu and Pooh are sick. Anyways, welcome to McDonald's. What do you want? I want a Happy Meal with Fernet fries and McFish. Okay. Here you go. Ei, en syö McDonald'sia, haluan Burger Kingin. Meillä ei ole Burger Kingia, meillä on McDonald's, joten syö se, tai muuten pakotan sinut katsomaan pelastustehtävissä Netflixistä. Turpa kiinni, haluan Burger Kingia, ei McDonald'sia. Mun paha versio, tämä on viimeinen kertasi, syö tai muuten pakotan sinut katsomaan pelastustehtävissä Netflixistä. Ei, haluan Burger Kingia, haluan Burger Kingia, haluan Burger Kingia, haluan Burger Kingia. Siinä se, minulla on suuri romahdus. Mun paha versio, kuinka kehtaat roskata McDonald'sin, olet maadoitettu 12 viikkoa. Ei fliktyä, ei pahamandia, eikä paha Hello Kittyä, sinä vain katot Netflixistä karikaaraa, Yrohota, Abbynukketaloja ja muita. Mennään kotiin nyt.